Nyt se on videolla, paas! Täällä katsotaan Jumalan palvelusta, niin kuin näkyy. Ai jaha, kuvat se kuvaa. Silloin Pietari tuli hänen perässään, meni hautaan ja katseli siellä olevia käärinliinoja. Hän huomasi, että Jeesuksen kasvoja peittänyt hikiliina ei ollut käärinliinojen vieressä, vaan Että näin. Me kuuntelemme täällä pääsiäismessun Jumalan palveluksen joku höpönpömpö. Vielä he eivät näet olleet ymmärtäneet.